Kyllä mä odotan, että 2014 niin kuin muinakin vuosina niin yhdessä viestinnän kanssa mietitään, että mitkä on ne keskeiset teemat, jotka on sillä hetkellä, siinä hetkessä yhtiölle tärkeitä asioita, jotka sitten olisi hyvää ja tärkeää saada kaikkien ihmisten mieleen sillä tavalla, että voitaisiin sitten niin kuin yhdessä edetä samaan suuntaan niin kuin toinen toisiamme tukien ja innostaen. Että tämä on se keskeinen kysymys. No ei halua passiivista otetta ja kaavoihin kangistumista. Että viestintä on kuitenkin sellainen asia, että se on aikamoinen kynnys päästä läpi siihen ihmisten tajuntaan, koska ihmiset on kiireisiä siinä, mitä ne tekee, niiden sähköpostit tulvii täyteen ja niillä on valtavasti hommia ja se priorisointi on haasteellista, koska tekemistä on niin kuin aina enemmän kuin mitä on aikaa, jolloin viestinnässä on ihan hirveän tärkeää miettiä, että miten sen huomion saa ja miten saa sen ajatuskulun niin kuin käymään läpi siellä niin kuin ihmisten päässä ja ajatuksissa, että he pysähtyisivät miettimään sitä tärkeää asiaa, joka niin kuin kulloisenkin teeman mukaan niin tärkeää on. Tämä on musta ensimmäinen näistä. Ja sitten toinen asia on se, että millä tavalla voitaisiin saada viestintää kaksisuuntaiseksi, niin että se ei ole niin kuin yksisuuntainen broadcasting, vaan myös se, että millä tavalla voidaan tunnistaa ja tunnustella ja kuulla erityisesti sitä koko henkilöstöä ja mitä asioita siellä menee. Että kapea kanava tässä kumpaankin suuntaan on se niin kuin suurin haaste, että aina on niin kuin helppoa ja hienoa materiaalia ja muuta, mutta että miten se saadaan tämän niin kuin kapean kanavan läpi kumpaankin suuntaan, niin se on musta se iso kysymys ja haaste. Ja tässä tarvitaan silloin viestintäosastolta innovatiivisuutta, että mitä keksitään, että sitä kapeasta kanavasta päästäisiin läpi.